Tervetuloa melkein 10 minuuttia pitkän tallimaiden pariin. Tämä video sisältää taas maastoilua ja tässä tehtiinkin aika pitkä maastolenkki kahden naapuritallilaisen kanssa. Oikein on haluan heti tähän alkuun kertoa, että tällä videolla esiintyy mun muuli. Ja muulit on siis hevosten ja aasien risteytyksiä. Tämä mun muuli virallinen nimi on Buena Chica ja se löytyy sillä sukupostista ja ihan hepasta. Mutta sen kutsumanimi on ihan vaan muuli. Eli se on muulieläin, mitä mä kutsun myös muuliksi. Mä laitoin ensin muulin kuntoon tuossa käytävällä. Mä olin aika aamulla tallilla, niin täällä oli vielä tallinpitäjä sivoilemassa karsinoissa tekemässä hommia. Me oltiin siinä vähän tiellä, mutta onneksi hän oli jo loppusuoralla, niin me ei kauheasti hidastettu hommia. Muuli oli piehtäröinyt ulkona ja oli aika pölyinen, niin jouduin siinä harjaamaan sitä. Mä oon yleensä aina myöhässä, jos jotain johonkin pitää mennä, niin kuin nytkin, niin mä aika kiireellä hoitelin muulin kuntoon. Tosin tätä videoa mä oon vähän nopeuttanut, niin kuin varmaan huomaattekin. Me oltiin menossa pitempi, mutta aika rauhallinen maasto, joten mä laitoin länkkäsatulan. Tuolla länkällä ei mun mielestä ole kauhean mukavaa laukata pitkiä pätkiä, mutta mä ajattelin, että nyt me mennään kuitenkin valtaosa käyntiä ravia, niin siinä toi länkkä on tosi jees. Ja mä tykkään tosta länkästä tosi paljon maastossa, että siinä on mun mielestä mulle tukevampi istua. Jalat pysyy jalustimissa, jos tulee jotain äkkiliikkeitä tai sivuloikkia ja sen semmosia. Ja sitten länkkäsatulaa saa myös asioita roikkumaan kiinni naruilla, niin se on siitä tosi kätevä. Oltiin ihan päiväsaikaan menossa ratsastaa, mutta koska on jo ihan marraskuu ja pimeätä ja harmaata, niin heijastimista sitten huolehdin. Kaikista tärkeimmät heijastimet on muuten noin jalkaheijastimet. Aika monen ratsastaja saattaa olla joku heijastin peppuloimi ja heijastin liivi itsellä, mutta jalkaheijastimet olisi itse asiassa ne, mitkä pitäisi ihan ensimmäiseksi pukea hevoselle ja muut heijastimet sitten toki siihen myös, mutta älkää unohtako niitä jalkaheijastimia, koska auton valot osuu ensin alas ja sitten kun jalat liikkuu, niin se kanssa niin kuin näkyy autoilijoille kaikista niin kuin helpoiten, että kun jaloissa on ne heijastimet. Siinä on se syy, miksi niitä jalkaheijastimia tai alhaalla olevia heijastimia muutenkin pitäisi käyttää. Ne toiset tallilaiset oli tuossa noin kilometrin päästä meiltä, niin mä sitten lähdin ratsastelemaan sinne päin. Ne ilmoittikin, että ne on vähän myöhässä ja mä olin yllättäen tosi nopeasti valmis, niin lähdin sitten sinne päin. Mutta ensin talutin muulia ihan hetken tuossa kentällä. Mulla on siinä tarkoituksena, että mä kiristän tuota satulavyötä sitten pari reikää kerrallaan, niin ei tule sitten mitään ongelmia siitä. Sitten tästä näette, kuinka muuli ei halunnut liikkua eteen. Huomaatte varmaan, että se kattoi johonkin tonne. Siellä oli jotain jännittävää sen mielestä. Ja miten mä sitten saan sen eteen on, että mä tuolla toisella kädellä niin kuin osoitan eteenpäin. Menen vähän tuohon muulin sivulle ja sitten mä heiluttelin raippaa tuolla sen takana. En todellakaan niin, että olisin koskenut muuliin, mutta heilutin takana silleen, että sitten kuului pieni ääni. Sain sitten muulin tuohon kameran luo. Heitin kameran taskuun ja nousin selkään saman tien ja lähdettiin sitten ratsastamaan. Tässä mä olin siis vielä yksin menossa sinne tallille päin. Muulilla ei ole nyt kenkiä. Mä oon ottanut ne pois ja mä tuossa yritin kuunnella ja katsella, että miten se kävelee niin kuin hiekkatielle ja asfaltilla. Mutta ihan hyvin ja se ei niin kuin arkonut ollenkaan, eli ei tullut semmoista pientä notkahtamista matkan varrella ollenkaan, mikä oli tosi kiva. Et siellä on aika pitkät kaviot nyt ja saa siis ollakin, että siinä on sitten kulutuspintaa. Varsinkin tämä tie, missä usein laukataan ja ravataan, niin tämä oli tosi tämmöinen irtokivinen, mutta muulille ei ollut mitään ongelmia liikkua tuossa ja se liikkui tosi mielellään reippaasti eteen. Tältä naapuritallilta lähti mukaan Suokki Liisa ja Tinkeritamma Leidi. Leidi oli vähän hitaamman puoleinen, niin se piti perää tuossa matkalla, mutta sitten se aina ravaili meitä kiinni. Tämä oli oikein hyvä kombo, koska nämä ei kans on niinku, kuitenkaan niin reippaita kuin vaikka meidän tallihevoset, niin pysyttiin muulinkaan tosi hyvin mukana. Ja muulinkaan kuljettiin tuossa välissä sitten melkein koko matka ja se menikin siinä tosi hyvin. Me oltiin suuntaamassa tuonne Tuusulassa olevalle yhdelle kahvilalle. Se on semmoinen pieni kotieläinpiha ja se kahvila on auki nyt viikonloppuisin tässä jouluun asti ainakin. Oltiin sovittu, että mennään sinne, ostetaan kahvit, pidetään siellä pieni tauko ja ratsastetaan sitten takaisin. Nämä toiset ei ollut aikaisemmin sinne ratsastanut, mutta mä oon muutaman kerran, niin mulle tuo reitti oli ihan tuttu. Tuossa kun mentiin vähän pellonlaitaan, niin siihen on muuten kysytty ihan lupa siltä maanomistajalta. Ei ikinä saa mitään pellonlaitaa ratsastaa, ellei ole lupaa kysytty, että siinä kanssa saa mennä, niin tuossa oli ihan lupa. Täällä on ihania maastopolkuja täällä päin, mihin me oltiin menossa ja me mentiin vähän pidempään reittiä sinne kahvilalle, että pystytään vähän nauttimaan tästä. Tuossa oli semmoinen laukkabaanakin, siinä mä en uskaltanut kuvata, kun muuli teki vähän semmoisia pukihyppelyitä, kun nostettiin laukkaa, kun lähdettiin tuon Liisan perään. Niin ihan turvallisuussyistä pidin sitten kädet ohjissa ja puhelimen taskussa, niin kuin jokainen vastuullinen hevossomettaja tekee. Sitten saavuttiin tänne kahvilalle. Mä olin ottanut muulille ton naruriimun mukaan ja pistin se tuohon kaiteeseen kiinni ja sitten noita toisia hevosia siinä sitten pidettiin
kiinni. Ne sai tuossa syödä, siinä oli vähän vihreitä vielä jäljellä. Tämä on tosi ihana tämä kahvila, ja mä kans kuvailin vähän, että mitä myyntitavaroita siellä on sisällä. Eli siellä on semmoisten paikallisten pienten tuottajien käsityöjuttuja, muun muassa aivan ihania villasukkia, ja sitten semmoisia tosi ihania, mutta toki samalla aika hintavia, ihan Suomessa käsityönä tehtyjä nahkalaukkuja eri kokoisia. Että jos liikut Tuusulassa, Ruskelassa, niin pieni kotieläinpiha ja kahvila on, niin tsekkaappa ihmeessä, että osuisiko sun matkan varrelle ja käy ihmeessä kääntymässä. Tarjoulut oli kans tosi ihania. Mä otin tommosen kasvisfetapiirakan, minkä mä olin syönyt täällä itse asiassa viikkoa aikaisemmin ja ihastuin siihen ihan kunnolla. Kahvia mä en yleensä ikinä juo, mutta nyt oli niin kylmä päivä ja oli pakko saada jotain lämmikettä käsille ja mahalle, niin mä sitten otin kans kahvin. Tietenkin runsaalla sokerilla ja runsaalla maidolla, niin sillä sain sitten vähän raajat lämpeneen. Me siinä nopeasti vuorotellen käytiin sisällä sitten syömässä ja juomassa. Siellä näette on ulkona hevoset siellä. Päästiin kaikki vähän lämmittelemään. Mä olin ekana valmis, kun ekana menin sisäänkin ja sitten pitelin näitä ratsuja tässä ja juttelin tuosta Muulille. Muulille oli tullut pikkainen tuommoinen hätätilanne. Siinä oli tullut ihan tuommoiset todella todella löysät kakatkin tuohon. Mä vielä siivosin ne ennen kuin lähdettiin sitten kotiin päin. Tässä kävi semmoinen aksidentti, että tuossa talon pihalla oleva koira, niin se jotenkin pelästytti nämä hevosti ja Muuli sinkos tuohon viereiselle pellolle ihan siis äkkiä arvaamatta. Mä en silloin siis niin kuvannut enkä mitään sellaista, että otin sen kaverin kameran sitten aksidentin jälkeen käteen. Tässä tosiaan ollaan kotimatkalla ja tässä tullaan vähän eri reittiä. Tässä on kohta semmoinen tosi, tosi jyrkkä ylämäki, mutta se ei näytä ikinä videolta mitenkään jyrkältä, että pitäisi melkein olla kuvaa ja sitten maasta käsin mukana, mikä seisoisi siellä rinteessä ja kuvaisi, että kuinka ylämäkeen nämä hevoset ja Muuli joutuu kiipeämään. Mutta silleen kiva maastoreitti, että tässä tuli monipuolista liikuntaa, että oli niinku polku ja sitten oli tommosia tosi ihania hiekkaisia pohjia, missä noi niinku todella tykkäs mennä. Ja sitten oli hiekkatietä ja totta kai myös vähän asfalttitien laitaa, että niiltä ei oikeastaan pysty välttymään. Tässä on se tosi jyrkkä ylämäki. Ei tosiaan se jyrkkyys siinä oikein näy. Tässä on vielä se ihan mäen loppu, mikä oli tosi jyrkkä, että mä oon tosi eteenpäin nojautunut. Sitten ollaan täällä samalla pitkällä hiekkatiellä, mitä me tultiin tulomatkallakin. Tässä siis treenataan ravureita ja tässä tosi moni käy ratsastamassa, että tuossa on pieni talli ton tien varrella, että siinä on kyllä hevosia näkee koko ajan. Sitten vielä kotimatkallakin otettiin semmoinen ekstra polku, kiipeiltiin vähän tämmöiselle ihan mini pienelle kalliolle, niin ei tarvinnut sitten pyörätietä kulkea. Tässä näette ton reissun speksitkin, eli 27 kilsaa ja 5 tuntia meillä meni siihen reissuun, että oli kyllä melkoinen reissu, mutta mentiin tosi chillisti, että ei tullut kauhean hiki Muulille missään vaiheessa. Alkumatka sitten vähän hikos, mutta sitten loppumatka tultiin vähän iisimmin, niin ei ollut silleen mitenkään märkä tai valunut hikeä missään vaiheessa. Sitten tallilla taas Muulin riisuminen ihan siellä tallissa, samassa paikassa, missä laitoin sen kuntoonkin. Totta kai nopeutettuna, jotta jaksatte katsoa. Tässä videolla ei näy, mutta mä kans laitoin Muulin selkään, hieroin tuota linimenttiä. Sillä on välillä ollut noin ristiselän lihakset, eli niin kuin satulan takaosasta ja takaosan takaa olevat lihakset, niin jännittyneet, kovat, niin mä oon sitten rankempien treenien jälkeen hieronnut siihen linimenttiä vähän ennaltaehkäisemättä, mutta se valitettavasti leikkaantui tästä pois, että ei ollut tullut videolle. Muuli oli edelleen tosi pölyinen, kun mä harjasin sitä, ja mä ajattelin, että apua, mitä huonosti mä harjasin sen ennen ratsastusta. Olisi tehnyt mieli melkein pestä se, mutta koska on niin kylmä päivä, niin en sitten todellakaan ruvennut läträn verenkaan. Nyt vaan harjasin niin kuin hikikarvat auki ja pistin ton loimen, mutta ei se kovin märkä ollut enää muuten kuin satulevyön alta. Että aika hyvin kuivahti kotimatkalla. Sitten mä tässä palauttelen Muulin tarhaa ja pidolta vielä puuttuu, mutta siivosin vielä tarhasta kaikki kakat ja kaikki levitellyt heinät sitten vielä pois. Meillä tallillahan siivotaan omistajien toimesta noin heinät ja kakat ihan joka päivä. Meitä on 3 hevosta tuossa tarhassa, niin meistä jokainen omistaja aina siivoilee, niin tulee siivottua usein 2 kertaa päivässä, niin pysyy tarha sitten hyvässä kunnossa. Ja kun on hiekkatarha, niin ei sitten mene mössöksi sen takia, että sinne tallantus heinää ja kakkaa sitten sinne sekaan. Tosi kiva, kun olit tämän maastoreissun mukana mun kanssa. Laita ihmeessä videon nyt vähintään tykkäys ja kirjoita kans kommentti alle, jos jäi jotain kysyttävää. Tässä näette vielä Muulin ja Lilin päiväheinillä reissun jälkeen.